Kohta loppu vittu Roseilla leikki. Meitsi on tulos. Kairoja pitkinnän asteelee, tarkkana kuuntelee, katselee, poron polkuja etsiä seurailee, poromieshän on pohjoisen. Poromiehen kairat on laajoja, poromiehen karja on kaunista, porojansa hän paimenta suojelee, pedot julmat kun kiertelee. Sä menet paastorentteen siellä. Kuulessa tuiskussa aina hän saa työtänsä tehdä ja ponnistaa. Se kuuli vittu tänne lapparalle. Saatanan rojuja, vai viskaanko mä tänne lattialle? No vittu tee mitään huvittaa, mutta tuun käymään. Tässä olisi nyt ura kyseessä. Kyseessä, no niin. Levitellään ura-hommia. Juu, hyvä hei. Mä en nyt vappaana helvetti ruppe kyllä selvittelemään kenenkään. Vittu tän puhelimen kiisaan. Heitäkö mä seinään tän puhelimen? Heitäkö mä seinään? No meidän perässä. Erotus kun koittavi kairalla, orot villinä juoksevi aidalla. Vasat notkeat vaatimet kauniit, hirvat sarvipät uljaa. Poromiehen suopunki singahtaa, härjän se hurjankin taltuttaa. Pullo kiertävi ringissä kilvalla, juhla reilu on Kairojen. Terve. No terve. Ei mitään Tunteella työnsä hän tehnyt on. Kassa on. Laatvala. Tähti taivasta Olenhan. Sinä keräilet roskia täällä, eikö sulla mitään muuta tekemistä? Mitä te vitun kattokassis, että ootte meitä hakenut? Mehän tullaan nyt sinne Graveleen. Makaatte jossain saatanan katossa. Vitun peli. En tiedä. Ota toi auto ja mene pois. Kun on pokeripeli. Joo, kuuluu vaan ihan pituinen pamaus. Vai ei? Selvä. Joo, niin ollaan. Eiköhän mennä. Ootko valmis? Varo propille, varo propille. Joko mennä. Joo, Let's go! Hei, oota. Jos Makko ja Lukka, miten menee? Me hypätään nyt! Miten tää toimii vittu? Ei vitussa! Miten tää Ja vittu mä alan leffaa vittu! Miten tää toimii? Miten tää toimii? Kokeeks tästä laskuvarjo jotenkin? Jos menee vaikeaksi, niin tähtäytetään ampuma-aseilla ja vittu. Joku on ottanut ampumaan. Miten? Joku ampumaan. Siis onhan mulla tää. Mutta voit ottaa pois tää. Se on mulla tullut. Ota vaan. Hän on se macho. Hän on macho fantastico. Mies lahjomaton, legenda kuin pajatso. Maailman mahtavin mies varmasti on, vastustamaton. Hän on mies, jota muut miehet pelkäävät saavansa selkäänsä. He haluaisivat olla kuten hän tekee tyttöystävästä spettäjän. Mies, joka tekee mitä tahtoo, lahjomaton myyttinen sankarihahmo. Kun hän saapuu, äidit ja tyttäret kaatuu ja hengitykset salpaantuu. Keskipiste kaiken alfa ja omega, paratiisin kielletty omena. Varo tyttö, etet ittees riko, terveisin Macho fantastico. Hän on se macho. Hän on macho fantastico. Mies lahjomaton, legenda kuin pajatso. Maailman mahtavin mies varmasti on, vastustamaton.
Noin. Se on rock and roll. Se on cool. Se on yeah. Se jyrää mua ja panee minut liikkeeseen. Se on rock. Se on roll. Kauniste! Minut Master! sotiin, niin me vaan vetän masteria täällä. Ja rummuissa Joel Mukku. Kitarassa Joone Tapio. Master! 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 Kerro Alulle terveisiä, minä rakastan. Kerro itse. Metsolan muistelu. Hyvästi kai. Ai, sä oot tullu! Ai, ai, ai! Oi vittu. Suuri ja mahtava kaos. Byy. Jääkö siellä muuten omia poliiseilla? Siellä oli siellä keskellä ihan. Jarmi jäi ensihoidolla. Eipä niille mitään tuu, kun niille ei oo etsareita. Tomppali ainoa, jolla oli etsari. Onks kytät ottanut meidän radio? Ei, mä olen täällä, odotan sitä kyytiä vieläkin. Käyn tärisen täällä nurkilla. Niin, että odotan. Pitäisikö teidän vaihtaa vaikka radioa? Pitäisikö? Jäädään me tänne, ketkä ei enää osallistu. Juu, me voidaan olla Sääseriusradiota. Kähän vittuun täältä. Ja odota Kimmo mua. Siinä mä tuun käymään siinä Safella. Tää yksi pääsee hakemaan. Voidaanko me vaan ottaa tuo Tomi Rynkkä lähettää helvettä? Se on kyllä vittu jotenkin silleen niinku hitu obsessi. Itse asiassa Tomi, ei mitään. Mä otan tuossa rynkin. Pitäis se olla siinä hetken aikaa vittu. Vittu otan. Et vittu kyllä ota. No säälittävää. Vittu hyvä. Siinä pitäis olla myös sen toinen vittu. Shout out Martin Luther King, that nigga had a dream. Fuck do you mean? That nigga had a dream. Martin Luther King. Hey, Martin Luther King, shout out to Big Bro. If it wasn't for Big Bro, I wouldn't be rapping though. If it wasn't for him, I wouldn't even be here rapping this shit, trapping this shit, stealing shit from my family and shit. Can't forget about Malcolm X and Rosa Parks. I feel like we made it out the park, but it don't matter because of Martin Luther King. A nigga had a dream. Fuck do you mean? That nigga had a dream. Then I started rapping, so that's what I did. Hey, shout out Martin Luther King. That nigga had a dream. Fuck do you mean? That nigga had a dream. Martin Luther King. Pidä se puoli. Pidä haapanaisen puoli. Yksi tuli tältä puolelta.
rikot ja poistettiin jaloissa. Tai sakot. Se on minä. Joo, hyvä. Tuohon tippuu yksi tuohon vastapäätä. Tossa ajaa edelleen. Yhden tonne katolle. Minäkö ajetaan vuoroja? Yksi on jäänyt katolle, yksi on jäänyt tolle katolle ja yksi on tuolla kulmalla. Niitä on 3 nyt haavoittunut. Kerrohan vähän itsestäs. Punainen oli lempiväri. Joo, niin mielihan mun etunimi. Se tapahtumassa puhuttiinkin. Joo, niin puhuttiin, mutta lähdet karkuun. Mä vaan hiukset pistin kiinni. Minä menen nyt pidemään. Tänne ujostele. Tapasi kysyä. Päästäkää mut tanssiin. Ei nyt juttele. Perille. Tänne vaan. Kun mä oon menossa lavalle. Ne juttelet. Pasi sanoi juu. Pasilla varmaan vähän jöpöttää musta tuntuu. Jukka käy juttelemaan. Käy nyt pyytää numero. Tappola, sun ihastus on siinä. Mä en tiedä. Mitä minäkin tässä vittu yritän sitä. Pari Arto. Sä. Se alkoi sulamaan ja valumaan. Ei se Rissauksen ja... Eiks. Moi. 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 Mikä sun nimi on? Meri. Mikä? Se teki. Meri. Mikä kaveri on vähän ujoo tossa, niin haluais sinun puhelinnumeron. Passa. Tuu käymään tän. Tuu käymään tän. Tänne näin. Joo, sulla ei oo passi. Ei oo passi. Tässä on Meri. Tässä on Meri, tässä on Jorma. Mikä vittu Jorma? Älä mee Meri. Nyt Makko. Vieläkin. Oota. Mä oon sulla nyt niinku haulikon pystyssä tai 2 kämppiä jompikumpi. Tupla hau. En tiiä. Jos voitan, niin 2 kämppiä haulikko. Vittu kun mulla olisi ne vanhatkin siellä. 2 vanhaa. No niistä voidaan heittää. Ne jaos kämpit. Tai ei mitään. Mitä mieltä Kekko? Tai mitä mieltä ei vee? Siellä kyselet muutta. Minä oon ikinä vittu kysynyt keltä. Mitä? Ei silloin. Ja Jarmo se tietää, että sillä on mitään vitun väliä, mitä kukaan sanoo sille. Älä heitä. No vittu, heitetään siltä. Ihan vittu samaa vittua, kahden se vain on. No niin joo, mä lähden hakemaan tasaa. Vitun 6. No 1 sulle ja toinen sulle. Lähdetään hakemaan. Meitsi venaa tässä. Vittu tää. Miksi sä ajaa tommoselle vitun rämällä? Vittu ihan oikein. Naurettava veijä. Selkäkyttyrä painaa menee. Ai vittu. Ihan vittu. Leuka tangossa vittu painaa menee. Kato nyt ihan selkäkyttyrä. Vähän käsimerkkiä. Tokko petaa sisään karvi. Ei vittu. Oi vittu masa! Vittu kilpikonna painaa täältä. Älä vittu tulee! Ei vittu! Ei vittu. Sammu satana koko mopo. Vittu mikä. No noin HDI on just tollasia. Ja sieltä puskista vittu.
Pete on irti. Kyllä mä pääsen. Pitäisikö jonkun kansaa? Jackass! Joku ensihoitajan koira. Ootteko te ikinä astunut koiran hännän päälle? Tai ootko sinä rolleet tuolla pyörätuolilla? En, mutta kohta on. Älä. Muista sanoa se Jackass siihen oli. This is Jackass. This is Jackass. No niin. Tämä on Extreme Dudes, mutta oliko tämä Jackass? Kumpi tää oli, Jackass vai Extreme Dudes? Welcome to Jackass. My name is Metal Andy, and this is me going down the stairs every day. My life is fucked up, and I don't have no legs. Fuck yeah, let's go. Let's go! That's my friend! Oi vittu! Kävikö? Ei käynyt mitään, se on vielä tullut, vielä uudet portaat! Oh my god. Vielä uudet portaat, bro! Vielä uudet portaat, vielä yksi! Come on, man! Okay. Let's go! Vedä taas se This is Jackass juttu! Kato kameraa, kato vittu kameraa! This is Jackass. Hymyile! Positiivinen! Kun mä kolmatta linjaa takaisin.